Tässä vaiheessa iltaa haluan todellakin hyvillä mielin esitellä tämän ihanan bändin. Ja täältä koskettimista pianosta löytyy Maria Ilmoniemi. Ja tuolla takaa sähkörummuista Toni Turunen. Ja se soittaa Max Lilja. We have Mr. Maite Rana. And bass, Mr. Doc Wimbish. And last but not least, on guitars, Mr. Alex Schaub. Ja sitten vielä lisää todella tärkeitä ihmisiä ilman heitä. Te ette olisi tänään kuulleet, ettekä nähneet yhtikäs mitään, ja äänestä vastaa talossa Smaju! Ja valoista Tommy Stone! Sitten meillä on täällä lavalla semmoinen äänimies, jota ilman emme mekään kuultaisi yhtään mitään. Antti Rintamäki!